Mä murran tälle umpeen tämän paikan. Ei mitään tuo. Olla. Täällä on puublokki keskellä luolaa. Joku Endermani asialla varmaan. Joo, Endermani, eli täällä on varmaan pinta lähellä toisin sanoen. Joo, täältä pääsee maan päälle. Aa, minne sä menit? Mihinköhän tää tuli? No voi sun jösses! Tää tulee melkein meidän koppelipolun viereen. Mä päästän tähän sivuraiteen sitten. Saman tien. Amazing, amazing. Oh. Jees. Timanttihakulla voi kyllä hakata ihan kaikki. On kätevä. Okei, eli se tuopi pinnalta tähän ravinen reunalle. Eipäs jatku tonne. Tää kyllä jatkuu tuolla jossain kaukana kaukaisuudessa, niin aika... aika pitkällekin. Ai jaa. Tuo ravine, tää meidän pääravine nimittäin. Joo. Ei tää nyt oo ihan loppumassa. Se on tuolla jossakin. Ootko sä mitään näistä käynyt? Mitä? Mitä sä oot näistä käynyt? Tuolla kävin, sitten kävin täällä. Täällä kato löytyi tämmönen... no, semmoinen mesta. Paikka. En uskaltanut mennä sinne. Kukkuu. Eihän täällä nyt mitään vaarallista voi olla, eihän. Ah, no se oli umpikuja tämä puoli. Saanko mä tähän portaat jotenkin? No, nyt tänne on portaat. Tässä on kyllä kulman takana kavereita, mä luulen. Joo, mä ajattelin ihan samaa, että siellä varmaan... Täällä on koppeppi. Täällä on puuta. Täällä on siellä on kaivos siis. Täällä on kaivos. Tuolla alhaalla on joku kaveri. Joonas oli heti sille, täällä on puuta. Kaveri ilmestyy taakse. Missä? Tässähän tätä... Tuolla on tätä zombi. Zombibombi. Puota jotta sen päälle. Mitä? Puota jotta sen päälle. Mitä hiekka tai gravelia tai jotain. Ei mulla tai olla mitään sellaista mukaan. Mut tässä olisi tämmöstä settiä. Oh, kauheita. Nää on niitä loputtomia mestoja, mitkä jatkuu Googlan päivä ton. Arkkuja vois kahtoa, olisiko tässä lähettyvillä. Joo, arkkuja, mulle arkkuja kanssa. Tää jatkuu jonnekin niin kauas, että täällä näkyy. Ei edes erota. Niin. Näkyy vaan tämmöstä sumua. Sitten tää on flooded vielä kaiken lisää. Oh my god. Hei, kato! Täällä on raidetta. Oo, ilmasta raidetta. Muutama blokki varmaan vaan tässä. Oh, tässä ainakin 4 näkyy. No tää on ummessa. Tästä pitäis kaivaa läpi, täällä on gravelia tullut tänne. Täällä on helkkaristi tätä raidetta. Hei, niin on täälläkin, joo. Niin siis siinä oli siinä vasemmalla ja... Tässä on 5, tuossa on ainakin 4 lisää. Voi, puhelin soi. Käyn vastailemassa puhelimen. Puh. Ei. Mitäs tapahtui? Piti vastata puhelimeen. Mitä? Ei mitään, minä vaan olen pimeässä luolassa vieläkin. Missäs päin sä viimut? Ai. Missä sä soudat? Minä juoksen kotia kohti täällä. Juoksen... Mitä? Melonsiidejä. Aha, jaa, no minä tuun kanssa sinne. Meidän pistä sinne vaikka jonkun...
En tiedä, vaunun pyörimään mikä, sinne. Mikä tuommoinen on tuossa? Okei. Okay. No meillä on siideistähän tosissaan saa ruokaa ihan hulluna sitten. Ai! Mikä emme knockbackin olla luurangolla, kun lennän yli 9000 kilometrin päähän, kun ampuu. Vähintään 9000 kilometrin päähän. Pysykää kaukana. Hyi. Ilmeitä. No niin, nyt minä on turvassa. Minä tuun kans sinne, jos sulla on melonsiide. Mihin sä meinasit pistää farmi? Ai, farmi voit rakentaa. Minä tykkään farmaksesta. Ei, mutta mihinkä sä meinasit sen survo? Pitää kahtoa, kunhan tulee päivä. Mistä täältä pääsee pois? Täältä pääsee pois. Pitäisikö tää merkata jotenkin? Noin. Olis pitänyt niitä sieniä kerätä, onko sulla... Onko meillä sitä valkoisia sieniä? Onhan meillä kuinka paljon. Meillähän on siellä pihalla istutettu niitä. Aa, niin eikö meillä ole kumpiakin niin siellä? On, me voidaan farmata joo. Sieltä. Saadaan sienikeitto, jos tarvii. Ai itse, mä muuten oikasen tästä uudesta reitsistä. Redstonea löysin myös sieltä ja tota... Joo, mä löysin kaksi arkkuu, kato siitä kaivoksesta, ihan siinä aika lähellä, siinä alkupäätä oli. Wow! Toinen creeperi. Wow, wow! Ei mennyt koppelipolku. Mä niinku tässä voi... Ai niin, mä en voi juosta, kun mulla on nälkä. Aika lame. Äkkiä sisään. Missä on ruokaa? Missä on ruokaa? Sulla on kädessä ruokaa. On täällä kuukket porkchoppi. Nom nom nom. Nom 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 nom. Oi ku on hieno. Pystyykö tästä tippumaan? Ei. Ei. Voi siihen tehdä kato vielä tälleen otahan. Se on ihan. Ihan hyvä se on. Näin. Noniin. Jes. Nyt tietysti takaseinä pitäisi olla kans. Ei se haittaa. Se voi olla tullut. Eikö? Kyllä se nyt vähän haittaa. 4 blokkia tarvitaan vielä. Tätä noin. Riittää. Jes. Jes, boks. On taas laavaa. Mä otan taas tyhjän buketin mukka. Tehän säkin pari pukettia itelles, niin aina kannat mukana. Sitä nyt tehdään jotta niille. Joo. Tää tehdään. Mulla on yksi sankko vettä mukana. No... Ei muuta kuin laitat sen sinne kirstuun ja teet uusia sankkoja, kun mä tätä rautaakin ihan hulluna. Enkä siihen 3 rautaa tarvii siihen sankkoon, vai oliko se enemmän? 3 ja silleen vaan niinku V-muoto. Joo niin, mä teen pari tyhjää sankkoa. Kotosta. No mulla on 3 yksi rivi. Sulla on nuolia muuten, saat tästä pari nuolta. On mulla 11. Tosta pari lisää. Tarttunut ostaa mukaan. Voisin vaikka tehdä niitä, jos mulla on flintti. Aha, on täällä flintti. No joo, mä askartelen tosta. Ei bone media, kun tikkuja ja flintti. No niin. Pääsee ounailemaan. Creepereet ja sun muut. Tää on vähintäänkin härdelli tää meidän arkku. Mikään tänne arkkuun työntämässä tavaraa. Milloin tää tulee sinne läpi? Eikä se vielä tule. Mitä arkkuun tarvitsee? Niinhän se tarvii niinku puuta, no hyvä. Puuta vaan, joo. Se oli Terrariassahan tarvitti muuta settisi. Siin tarvii rautaa, muistaakseni siinä. Enkä mä saa kahta arkkuu niinku peräkkäin, mä sen laittanut tuohon peräkkäin. No. Ei sitten. Miten peräkkäin? Silleen niinku vastakkain. Mut nyt multa loppu puu. Niinku mitenkä päin. Siellä, sitä paitsi tuolla oli varmaan niinku tähän vai? Niin sitä vasten, mut kun ei saa. Joo, ei.
Ei saa, kun se no tehdään toinen rivi vaikka sinne tai jotain. Vai laittaisiko tähän? Mahtuuks tähän? Tuohon tupla-arkku. Mahtuu. Niin, niin. Tuo näyttää kyllä niin salaiselta seinältä nyt. Eikö näytäkin epäilyttä? Tekis mieli rikkoa se ja kahtoo mitä siellä takana on. Joo, niin on vähän. Suspicious. Tehdäänkö myös sitten se sinne katolle sinne? Suspicious looking wall. Mitä? Siellä on hämärähäkki. Tuu vaan sisään, jos mahdot. Et aion mahtua. Owned. Mistäs täällä on nyt hämärähäkkiä näin paljon? Tuolla. Huijaa. Oi, tää vielä latinkilla kuoli. Tulkaa tänne sanomaan. Kyllähän ne varmaan tulleekin tänne sanomaan. Joo, minä pistän houn. Teepäs houn. Mulla on tätä kiveä jostakin syystä. Ai niin, mulla on koali ja mäpäs viskan ne tänne. Otitse muuten sieltä portaita yläpäästä ne rauhat mukaan? Mulla oli niin kiire juosta. Kiire juosta tänne. Pääskö mä, että pistetäänkö tää vaikka kiviä täyteen tää? Arko. Joo. Tää on, joo. Tai siis maata ja kiveä ja puut täyteen. Joo. Ja dirttiä. Niin, dirttiä justiinsa ja näitä. Muita puuta. Sitten. Joo. Mä otan täältä pois ne kaikki. Joo. Joo. Niin, mitäs sinne katolle? Sulla on se hou. Etipä hyvä pellon paikka just. Me pistetään se tänne katolle. En tiedä, onko se hyvää, mutta... Mitä katolle? Niin. Pelto katolle. Eikö siitä tule kosteusvaurioita? Voi siitä tullakin. Ei kiinnosta. Oli niin halpa talo, että... Paskana. Pirttiä on kyllä ihan liikaa mukana. Työnnän tänne valokuoppaan sitä. Helkkari, hyvä. Dirtit pistät vaan sinne talteen, kato. Okei, kallisarvosta. Joo, fentisee pitää tehdä lisää. Saisit tuon dirttiä tänne. Tänne tähän meidän farmi, niin tuota... Mie tarvii 164. Mä meinasin tähän ihan siis siistin farmin tuohon niinku... Semmosen squareen. Mistä mulla taas nar... No, näin. Ota arrovi tuosta. Niin kun mä ammuisin tuossa pihalla sun naama eteen ja sä blops otit sen siitä. Kun ammuskelin noita hämähäkkejä. Sinnehän tarvii vettä. Vettä tarvii farmin tekoon. Totta. Mulla on kaksi sankkoa. Mä käyn hakkeen vettä toisen. Oh, hei, ota sankkoja. Mä viskaan tästä sulle sankkoja, hei. Tota... Mistäs ei, kun minä haluan kokeilla sitä ehtymätöntä vedellä, että toimiiko se vielä. Mikä? Siihen tarvii vain kaksi vettä. No otan nyt varmuudeksi tästä, kato kun mulla on näitä pukketteja, täältä lentää. Joo niin, minä aloitan mut tästä näin. On pahan mukana, jos ei. Ei, sitten mä haluan tehdä sinne semmoisen ihan variksen pelättimen. Kuule, saat tehdä. Ei mä otan täältä yhden jack-o-lanternin mukaan tältä veden alta. Oh, nois. Oi, kun tulee soma pieni neliö tähän näin. Mä tiedän, se tarvii iso olla, kun ei meillä oo kovin paljon ees tavaraa, niin tässähän on tilaa. Sitä viidiä laittaa kasvamaan, eikö se viljaa sinne? Hei, missä ne viljan siemenet on? Nehän tärkeimmät puuttu. Arpsahan ne on.